mutta siis heillä oli ihan valta, heillä oli lehdistö, televisio hyvin pitkälti niin kuin heidän puolellaan, ja tällä tavalla ei EU-puolella, niin heidän resurssit oli aivan eri tasolla. Ja mun mielestä tämä on epäreilua. Että se on ihan eri asia tehdä jotain juttuja, jos sulla on vaikka satanen tai vitonen käytössä. Niin kyllä sitten tulee vähän erinäköistä tulosta. Tätä mä en kuulutan, että jos meille annettaisiin edes puolet, ei nyt mä puhun yläkanttiin, me tarvitsisi edes 30% siitä rahasta, mitä pro-EU-puoli käyttää, niin asia olisi ihan eri tasolla, sen mä takaan. Näin sanoi siis itsenäisyyspuolueen varapuheenjohtaja Jarmo Nevalainen. Kiitos teille viesteistä ja yhteydenotoista ja tervetuloa edelleen keskustelemaan EU-asioista sähköpostitse tai etenkin Brysselin koneen blogiin yle.fi sivuille. Maija Elonheimon haastateltavana oli tänään itsenäisyyspuolueen varapuheenjohtaja Jarmo Nevalainen. Ja ohjelmassa etsittiin vaihtoehtoja EUlle. Ohjelman uusinta on ensi tiistaina, ensi viikolla, kello 21.15. Kehityspäällikkö Marja Niemi, tervetuloa kuuluttajan vieraksi. Kiitos. Millainen oli aamusi? No ihan normi aamu, keskuspuiston halki tuosta töihin. Mulla on mukavan lyhyt ja kiva työmatka ja sitten on ollut ankaraa sähköpostittelua ja asioiden säätämistä ja hoitamista ja sitten yksi palaveri ja kollegoiden kanssa sellaista neuvottelua, että mitäs tänään tässä ja sen suuntaista. Aika kiireinen aamun takana. Niin, aamut on yleensä sellaisia. Mitä muuta kehityspäällikkö tekee kuin tuollaisia palavereita ja sähköpostin hoitamista? Mitä tehtäviisi kuuluu? No mähän työskentelen.